Aivan kutkuttavan hyvää iltaa sinne vaan kaikille kuulijoille. Tänään me puhutaan meidän aikamme nopeiten kasvavasta poliittisesta suuntauksesta, eli oikeistopopulismista ja millä tavalla se pohjustaa tietä kohti fasismia. Ja jotta tässä on jotain järkeä tässä puheessa, niin ensiksi pitää varmaan määritellä, että mitä minä nyt tarkoitan fasismilla, koska siitä on myöskin maailmalla monta määritelmää ja sitä sanaa heitellään hyvin herkästi erilaisissa yhteyksissä. Ja tämä nyt on tietenkin tosi vaikea urakka, koska fasismi on aina todella erilaista riippuen, että missä se ilmenee, ja moni onkin kuvaillut sitä jotenkin tällä tavalla, että fasismin määrittäminen on vähän niin kuin yrittäisi naulata hyytelyä lautaan kiinni. Ei ole helppoa ja aina tulee sotkua. Jotain yhteneväisyyksiä kuitenkin voidaan ehkä löytää. Tyypillisesti fasistiset järjestelmät niin vaatii suurta yhdenmukaisuutta kansalaisiltaan. Meillä on tietyt normit ja tietty muotti ihmisestä, joka kunkin pitäisi täyttää. Meillä on roolit sukupuolille ja ammateille ja tarkat hierarkiat, mitkä määrittävät ihmisen aseman. Uskollisuus on tärkeää. Jos ikinä on ristiriita yksilön toiveiden ja yhteiskunnan toiveiden tai esihenkilön tai muun ylempiarvoisen ihmisen välillä, niin yksilö joutuu luopumaan toiveistaan ja tämä yhteisön etu tai ylempiarvoisen hierarkiassa korkeammalla tasolla olevan yksilön toive niin kuuluu toteuttaa. Tarkka tämmöinen sääntömaailma. Tyypillisesti fasistiset järjestelmät niin pyrkii tuhoamaan poliittiset vastustajat, toimittajat ja muut tämmöiset hankaliksi koetut ihmiset niin leimataan yhteiskunnan vihollisiksi, ja sitten toivotaan, että tätä kautta niin saadaan vakaa, yhtenäinen, yhtä tavoitetta tavoitteleva yhteiskunta. No, useat fasistiset järjestelmät myöskin pyrkii laajentamaan valtion pinta-alaa, mikä sitten käytännössä tarkoittaa sitä, että ajaudutaan konflikteihin naapurimaiden kanssa. Ja konflikti nähdään tietyllä tapaa usein hyvänä ilmiönä, eli konfliktin avulla heikko aines tuhoutuu ja sitten se vahva jäljelle jäänyt massa niin jalostaa kansakuntaamme entistä vahvemmaksi ja väkevämmäksi. Ja tästä puheen ollen niin monissa fasistisissa järjestelmissä on myöskin usko tämmöiseen omaan puhtaaseen rotuun. Meidän kansamme on se, mille tämä maapallo kuuluu. Jos ei nyt koko maapallo, niin ainakin iso osa siitä. Ainakin kaikista hienoimmat herkut, mitä tällä on tarjota. Ja kuten nyt kuka tahansa biologiaa tai muita tieteitä ymmärtävä ihminen, niin voi tästä todeta, niin tässähän nyt ei ole mitään mahdollisuuttakaan mihinkään totuudelliseen asioiden tarkasteluun. Puhdasta rotua ei ole maailmassa ikinä ollutkaan. Ja muutenkin tämä yhteiskunnallinen tavoitemaailma niin hyvin helposti näyttäytyy täysin mahdottomana, jos sitä alkaa vähänkin analyyttisesti katsomaan. Tätä ei nähdä nyt semmoisena asiana, mitä pitäisi erityisesti kohtaa, vaan totuus muuttuu todella toissijaiseksi, kun aletaan keskustelemaan siitä, että miten me saamme nyt kansan mahdollisimman yhtenäiseksi ja yhtä tavoitetta tavoittelemaan. Ja millä tätä sitten toteutetaan, niin no esimerkiksi sillä, että ilmatilat täytetään aivan täydellä soopalla. Tästä on joitakin eri tapoja, että miten sitä voi tehdä, ja joitakin esimerkkejä. Esimerkiksi Venäjällä on tapana suoltaa ulos paljon erilaisia tarinoita mistä tahansa tapahtumista, mitkä nyt ihmisten korviin kantautuu, jolloin käy hyvin mahdottomaksi sitten alkaa määrittää, että no mitä nyt oikeastaan on tapahtunut. Ja sitä kautta niin ihmisten usko totuuteen alkaa murentua, ja kohta emme enää usko, että mitään todenmukaista tarinaa voisi mistään löytääkään. Yhdysvalloissa kanssa voi hyvin katsoa vaikka Donald Trumpin tyyppistä viestintää, missä ollaan todella ailahtelevaisia ja
mielipiteet muuttuu vähän väliä ja sanotaan törkeyksiä joka päivä ja tällä tavoin aiheutetaan hämminkiä mediakentälle. Toimittajat takertuvat asioihin, mille ei ole välttämättä niin paljon väliä, mutta jotka ovat tosi raflaavia ja jotka täyttävät sitten palstatilaa ja sitten ei pureuduta itse asioihin, mitä maailmalla tai valtiossa sitten tapahtuu. Ja tässä nyt mainitsinkin jo pari esimerkkiä, että mitkä ovat olleet maailmassa tämmöisiä tyypillisiä fasistisia valtioita. 1930-luvun Saksa nyt lienee kaikista klassisin esimerkki. Ja no, Venäjän totesinkin, Neuvostoliitto, selkeä fasistinen valtio. Kiina myöskin hyvin paljon tämmöistä yhdenmukaista kansaa ja yhteisöä haluaa ylläpitää, ei salli soraääniä hallinnostaan, ei sisä- eikä ulkomailta. Ja tosiaan Yhdysvallat nyt ei ole vielä sillä fasismin tasolla, missä joku Venäjä tai Kiina on, mutta etenkin viime aikoina niin on ihan selkeästi ollut nähtävissä, että miten sielläkin tämä kehitys todella kiihtyvällä tahdilla niin etenee kohti autoritääristä suuntaa. Että siellä tunnuksettomat agentit kaappaavat ihmisiä kadulta ja ilman mitään oikeusprosesseja niin heidät saatetaan karkottaa ulkomaille vankileireille ja sitten esimerkiksi toimittajia uhkaillaan, lakitoimistoja uhkaillaan, haastetaan lehtitaloja oikeuteen, kun puhuvat vääriä asioita. Aivan selvästi ollaan nyt pohjustamassa kansakuntaa siihen, että hallintoa ei sovi millään tavalla kritisoida, siitä joutuu hankaluuksiin. Ulkomaisiakin toimittajia uhkaillaan sillä tavalla, että nyt suhteet teidän valtionne kanssa saattavat vaarantua, jos kysytte hankalia kysymyksiä. Tämän tyyppisiä asioita. Korruptio myöskin alkaa rehottaa, koska tyypillisesti tämmöiset fasistiset hallinnot niin alkavat romuttaa erilaisia valtion valvontaelimiä, niin sisäisiä valvontaelimiä, koska ne koetaan jarruna tämmöisille uudistuksille, mitä nyt te yrittääkään ajaa läpi. Ja miksi mä nyt olen puhunut kaikista muusta paitsi eurooppalaisista asioista? No ehkä sen takia, että USA on nyt tällä hetkellä paljon kärjistyneemmässä tilanteessa kuin monet Euroopan maat. Mutta siitäkin huolimatta, että vaikka USA on tällä polulla, millä nyt onkaan, niin meiltäkin löytyy paljon sen maan ja sen hallinnon faneja. Ennen kaikkea, jos nyt joku puolue Suomesta pitäisi mainita, niin perussuomalaisista varmaan eniten löytyy ymmärtäjiä ja suosionosoituksia Trumpin hallintoa kohtaan. En ole aivan varma kuinka paljon nykyään, varmasti edelleen paljon, aiempina aikoina mahdollisesti enemmän. Kuka tietää tarkemmin, mutta se, että ottaa huomioon, miten jyrkässä luisussa Yhdysvallat on, niin ei ole ainakaan niiltä entisiltä faneilta kuulunut paljoa irtiottoja, että nyt on mennyt liian pitkälle. Näkisin, että tämmöinen oikeistopopulistinen internationaale niin voi erittäin hyvin ja paljon niin kuin tukevat toisiaan retorisin keinoin ympäri maailmaa. No, miten sitten tämmöinen joku Yhdysvaltain kaltainen, kuitenkin demokraattinen valtio, niin ajautuu tämmöiseen autoritäärisyyden ihannointiin? Ja siihen varmaan niin kuin isoin syy on, että ihmiset kaipaavat vakautta ja turvaa tämmöisessä tosi kaoottisessa ja taloudellisesti epävarmassa maailmassa. Köyhyys lisääntyy paljon ihmisten keskuudessa pitkälti taloudellisen eriarvoistumisen edistymisen myötä. Katso siitä se aiempi video, mitä on täällä kanavalla kertonut. Ja kun vakiintuneilla poliittisilla puolueilla ei ole oikein lääkkeitä niihin ongelmiin, mitä ihmiset kokee, tai ne lääkkeet koetaan epäuskottavina, niin sitten meille helposti jää tämmöiset oikeistopopulistiset poliitikot, jotka sitten kuvailevat, että
meidän ongelmat liittyvät siihen, että meillä on liikaa maahanmuuttajia, liikaa rikollisia, liikaa outoja seksuaalivähemmistöjä, jotka sitten näivettävät meidän yhteisöllisyyttä ja tämmöistä yhteisen tavoittelua, ja se on se syy meidän kurjuuteen. No, heittäisin tähän kyllä ihan suoraan just joitakin esimerkkejä, että jos maahanmuutto olisi se syy, miksi ihmiset alkavat ihannoida tämän tyyppisiä ideologioita, niin se selittää hirveän huonosti, miksi esimerkiksi Saksassa niin Alternative für Deutschland, eli heidän, voisi jopa sanoa, että äärioikeistolainen puolue, todella joitakin radikaaleja linjauksia ajava puolue, niin on ennen kaikkea suosiossa Itä-Saksassa, missä on paljon entisessä Itä-Saksassa, missä on paljon vähemmän maahanmuuttotaustaisia ihmisiä, kun taas sitten entisen Länsi-Saksan alueella, missä on paljon kansainvälisempää väestörakennetta ylipäänsä, niin siellä AfD ei ole niin suuressa suosiossa. Ja samoin Suomessakin niin alueet, joilla on kaikista eniten maahanmuuttoa, niin ovat kaikista myötämielisimpiä maahanmuuttoa kohtaan. Eli mielestäni se ei ole validi argumentti selittämään, että mistä tämä aatteen nousu juontuu. Some on myöskin paljon puhuttu tämmöinen selittävä tekijä, ja siinä mun mielestä vinha perä onkin, koska ensinnäkin somen ansaintalogiikka, millä tavalla somealustat tienaavat rahaa tai pyrkivät tienaamaan ja pitämään yleisöä koukuttuneena, niin hyvin paljon lietsoo tämmöistä eripuraa ja vihaa lietsovaa retoriikkaa. Mutta toisaalta taas niin fasistisia järjestelmiä on ollut paljon ennen someakin, eli emme voi täysin siihenkään nyt tuudittautua, että jos saisimme vain somen kuriin, niin kaikki olisi hyvin. Itse painottaisin ennen kaikkea taloudellisia lähtökohtia, eli valtiot köyhtyvät, ihmiset köyhtyvät, nähdään se kurjuus edessäpäin, nähdään paljon hankaluuksia, nähdään, että demokraattinen järjestelmä ei kykene vastaamaan meidän huoliimme. Ja sitten alamme haikailemaan suuren vahvan johtajan luo, joka vie meidät suureen utopiaan. Ja mielestäni tästä voi erityisesti ihmisiä syyttää. Semmoinen poliittinen näköalattomuus ja visioton tulevaisuuden kuva, niin se mun mielestä maalaa erittäin vahvasti lähes kaikkia poliittisia puolueitamme. Ja sitten toinen kanssa aspekti, mikä tässä on, että esimerkiksi Suomessa niin hyvä esimerkki, meidän omistava luokkani on pitkälti nähnyt, että jotta voimme ajaa mahdollisimman hyvin oikeistolaista politiikkaa, niin meidän kannattaa ottaa perussuomalaiset meidän kavereiksemme, jotta saamme pidettyä vasemmiston kurissa. Ja tämä on myöskin edesauttanut hyvin aatteen leviämistä, koska silloin se tarkoittaa sitä, että ollaan valmiita tekemään uhrauksia joidenkin tämmöisten yleisinhimillisten näkemysten tai ainakin niiden ilmaisun kanssa. Eli meilläkin Petteri Orponi on monet kerrat sanonut, että nyt menee liian pitkälle tämä vihapuhe ja rasistiset tölväykset tai vastaavat, ja seuraavalla kerralla nollatoleranssi, ja no, näitä puheita nyt on ollut jo aika monta kertaa, ja ilmiselvää on, että taloudelliset intressit menevät tämmöisten sosiaalisten kysymysten ohi. No, mä oon nyt pitänyt tässä jollakin tavalla ilmiselvänä, että polku kohti fasismia on kurja polku, ja kyllä mä kokisin myöskin, että se on ihan syytä perustella, että miksi se on todella ongelmallista. Ja ihan ensimmäinen syy, mikä mulla tulee mieleen, on, että ihmiset eivät todellakaan ole yhdenmukaisia. Jos meillä on maailma,
joka vaatii ihmisiltä yhdenmukaisuutta, niin se väistämättä johtaa inhimilliseen tuskaan ja kapinatunnelmaan. Ei kukaan ole niin normaali, etteikö täydellistä normaaliutta vaativa järjestelmä talloisi tämän ihmisen yli, ja silloin tällä ihmisellä syntyy katkeruutta sitä järjestelmää kohtaan. Toinen merkittävä kulma on, että koska tähän aatteeseen kuuluu ajatus just siitä, että meidän kansa on erityislaatuinen, paras kaikista, niin sitten kun meillä on ongelmia, ja ongelmiahan aina on, niin ne pitää löytää jostain ulkopuolelta. Oli se sitten oman maan rajojen sisäpuolella tai ulkopuolella. Jos rajojen ulkopuolella, niin sitten se helposti johtaa siihen, että ajaudumme konfliktiin naapureittemme kanssa tai muualla maailmassa. Tai sitten jos nähdään, että meillä on tunkeilijoita maassamme tai jotakin yhteiskuntamme pettureita, niin sitten meillä syntyy hillittömät noitavainot. Hyvänä esimerkkinä just Saksan juutalaisvainot tai Kiinan uiguurivaino. Yhdysvalloissa tällä hetkellä meksikolaiset maahanmuuttajat, jotka eivät ole papereilla, niin heidän tapauksessaan ei nyt välttämättä luo turvaa sekään, että vaikka olisi paperit kunnossa, koska kuten todettua, niin siellä on ihan lakikelpoisia ihmisiäkin viety ilman oikeusprosesseja kadulta. Niin tämmöiset asiat johtaa kuitenkin aina syvään levottomuuteen ja jatkuvaan kriisiin. Ja oikeastaan tätä kriisiä fasistinen järjestelmä haluaakin ylläpitää, koska niin kauan kuin meillä on kriisi päällä, niin me voimme perustella kaikki voimatoimet, mitä me kansaamme kohtaan käytetään. No sitten, koska fasistisessa hallinnossa niin ei ole mekanismeja, millä sitä vallan keskittymistä suuren johtajan mielihaluja niin voisi hillitä, niin korruptio alkaa rehottaa. Ja sehän nyt taas heikentää taloudellista menestystä merkittävästi, kun peli on oikeastaan siinä, että miten me jaetaan itsellemme ja kavereillemme mahdollisimman paljon hilloa ja kakkua ja jätetään sitten närppeet kansalle, josta voivat tapella keskenään. Eli tämä sortokoneisto loppujen lopuksi, vaikka se lupaa suurta vakautta, niin sillä sorrollaan se aina kylvää ne vallankumouksen ja kapinan siemenet, jotka tulevat horjuttamaan sen vakauden. Ei tämmöiset suuren johtajan autoritääriset järjestelmät ole ikinä ollut kovin kestäviä. Kiinassa on nyt aika pitkä sykli päällä, mutta maailmanhistoriaa jos katsoo, niin ennen pitkää se paine kasvaa jossain kohti liian isoksi. Järjestelmän mädännäisyys syö siltä perusteet toimia. Siellä ei enää ole niitä samoja edellytyksiä tuottaa hyvää kansalle ja sitten kansa nousee tavalla tai toisella järjestelmää vastaan. Ja järjestelmä, jota vastaan kansa taistelee aktiivisesti, ei ole pitkäkestoinen järjestelmä. Se vakauden toive toikin silloin vaan suurempaa kriisiä ja hätää. Ja joo, nyt on tosiaan paljon maalattu, että mitä ongelmia on, miksi me päädytään niihin ongelmiin, mutta miten me voisimme tästä suosta nyt nousta? No ensinnäkin meidän pitää saada meidän poliittinen päätöksentekokoneisto kuntoon. Ja siinähän nyt on yksi merkittävä ongelma se, että meidän poliittinen eliittihän elää pitkälti suuryritysten ja rikkaiden lobbareiden maalaamassa maailmassa varsin irrallaan tavallisten ihmisten todellisuudesta. Heillä ei ole semmoista uskottavuutta kansan silmissä, millä syvät rivit saataisiin liikkeelle ja uskomaan, että meillä on tämmöinen demokraattinen järjestelmä, jota oikeasti kannattaa puolustaa, vaan se nähdään ehkä enemmän semmoisena mädännäisyyden symbolina. Taaskin se demokraattinen järjestelmä hylkäsi minut ja perheeni. Taaskin se jättää huomioimatta tarpeitani ja keskittyy aivan triviaaleihin epäolennaisiin seikkoihin.
myöskin tämä meidän visiottomuus, eli meillä ei ole semmoista mallia, että kun me tätä kohti pyrimme, niin sitten meille koituu se hyvä. Ennemminkin vaan, että meidän pitää nyt vain kuristaa ja kuristaa olemistamme, koska rahaa ei ole mihinkään ja tulevaisuudessa tulee olemaan vielä kovemmat ajat. Väitän edelleen, että ne kovat ajat ovat pitkälti seurausta siitä, että varallisuus on niin keskittynyttä, mikä on syönyt meiltä meidän taloudellisen toimintamahdollisuuden isossa mittakaavassa, eli ihmisillä ei ole varaa kuluttaa. Asuntojen hinnat ovat karanneet monien ulottumattomiin ja niin poispäin. Ja jos me emme ratkaisi näitä talousongelmia, niin väitän, että meidän on aivan turha yrittää muilla keinoin ratkaista tätä meidän autoritäärisyys-ihannointiongelmaa. Some myöskin totta kai on iso elementti tässä koko hommassa, mutta niin kuin todettu, niin me voidaan korjata somea ja moni muut asiat, mutta jos me ei korjata talousongelmaa, niin sille ei ole oikeastaan väliä. Toisaalta voi hyvinkin olla niin myös, että voimme korjata taloutemme, mutta some tuottaa myöskin tämmöistä taipumusta pyrkiä kohti jonkinlaista autoritäärisyyttä, mutta koska some on niin tuore ilmiö maailmanhistoriassa, niin siitä on aika vaikea sanoa. Mutta vähintään toteaisin kyllä sen, että somen ansaintalogiikkaan pitää saada jonkinlainen muutos. Tästä voisi ehkä puhua jossain tulevassa jaksossa enemmänkin, mutta se, että some on lähes käytännössä täysin mainosrahoitteinen toiminta, niin se aiheuttaa siihen semmoisia paineita, mitkä eivät todellakaan ole yhteneviä ihmisten hyvinvoinnin kanssa. No joo, toivottavasti ei nyt ollut liian synkistelevä jakso. Kyllä mä ihan oikeasti uskon, että vaikka tällä hetkellä mennäänkin päivä päivältä kohti fasismia, niin ei se ole ikinä se ikuinen polku. Hyvin mahdollista on, että jokin valtio, esimerkiksi Yhdysvallat, ajautuu johonkin todella ongelmalliseen järjestelmään jollakin aikajänteellä ja toimii sitten varoittavana esimerkkinä muille valtioille, että nyt pitää oikeasti tarttua näihin todellisiin ongelmiin ennen kuin ollaan itse samassa jamassa. Tästä ehkä hyvänä vertauksena se, että kun Neuvostoliitto syntyi, niin yllättäen sitten olikin paljon intoa ja motivaatiota länsimaissa niin kohentaa työväen oloja, ettei vaan synny samanlaista hämminkeä ja kaaosta täällä päin. Niin ehkä tässä on se meidän pieni toivon ripe, että jonkin valtion pitää uhrautua tällä fasismin alttarilla, jota me pidämme, jonkin tämmöisen valtion, jota me pidämme sivistyneenä ystävävaltiona, ennen kuin me otamme oikeasti asian tosissaan. Toisaalta toki vähän negatiivinen vivahde tässä on se, että esimerkiksi hiljattain niin Emmanuel Macron puhui, että some on se pääsyy tähän uuden oikeistopopulismin nousuun, ja taloudesta hän ei sanonut sanaakaan. Eli meidän poliittisten puolueiden taipumus siihen, että pyrimme tätä nykyistä omistusjärjestelmää puolustamaan, vaikka enkä nyt sano, että nykyinen omistusjärjestelmä pitää perustavanlaatuisesti murentaa, mutta se, että jos me emme näe tässä nykyisessä kehityksessä, missä varallisuus virtaa jatkuvasti pois ihmisiltä ja valtioilta kohti superrikkaiden pohjattomia pankkiholveja, niin olemme kyllä edelleen hukassa. Mutta toisaalta olemme oppivainen laji, ja ennen pitkää, kun olemme tarpeeksi monta kertaa erehtyneet, niin huomaamme lopulta, että missä se totuuden siemen ehkä piileekään. Pidetään ainakin asioita pinnalla, keskustellaan keskenämme näistä, uskotaan parempaan tulevaisuuteen ja pidetään huoli toisistamme. Se on hyvät illat vaan ja hyvää maailmanrakentamista sinne muillekin. Se on moi!
muuta keksinyt.